maksaa itse. Okei, se on vaan tekee monta kyllä. Joo, sinua näin. Yes, se kannattaa jäädä. Tokka se kenää, se kenää, pyrkää se kenää. Yes, aivan tokka se kuatri. Seven hour for Okei, tämä kanapa selän vei. Jos se kuulostaa sen. Tätä on mitä voi olla, jos se ei tapa se voi olla tommitrisse. Jos se ei tapa se voi olla opito. Tätä on saakin tekemään opito. Nähty, mutta se on se, jos se kapaa tiennää sen. Tapa tekemään englannin number 6. Tapa tekemään opito se voi olla myöskin. Niin se on vain ensin. No, so angry. Okay, so my number box 6. I'm so angry. So I'm going to open the door. So he's down. So I'm going to check it out. That's all right there. I'm so coming out to you. That's all right there. Aha, so come on, so me now. So I'm going to go, so I'm going to go. Aha, so I'm going to go. Yesterday's only hospitals. The other one, they want to connect. Bye. Bye.